Järvinen tuleva sieltä kaistaa. Moilanen yrittää siinä miehen menoa hidastaa, siinä kuitenkaan onnistumatta. Järvinen toimittaa pallon siellä luukulla ja siellä on! Varmastikin. Tasoituksen hakemiseen Rannakarin pallo tulee hyvin taka-alueelle. Siellä on kutsu vastassa. Nyt lähtee se terävä laukaus ja ai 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 ai, mitä herkkua tulee sitten! Paloja, kova laukaus! Ihan perustellusta syystä sitä lisäaikaa annetaan. Sitten Järvisen veto, paikka Järvinen tällään, mutta takanurkasta ohi. Kyllä on kaunis maali, siinä riittää kissat ja